Pasi, mä muistan kun mä perustin tämän firman vuosia sitten. Laitoin silleen niin kuin rattaat pyörimään. Kaikki meni ihan mukavasti. Sitten meille tuli töihin yksi Pasi. Ymmärrätkö, Pasi, mitä tässä nyt yritän kiteyttää? Pasi, näetkö tänne asti? Näet sä mikä tää on? Siinä on sun nimi, Pasi Jantunen. Ja ylhäällä lukee, että työsopimus. Me voitais kuule vilkuttaa silleen ja pistää se faksilla vaikka tonne kortistoon. Ja niin kuin me äsken sanottiin tolle sopimukselle, että heippa, niin mäkin sanon sulle nyt, että heippa, Pasi. Heippa, Pasi. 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 Sinulla on 7 minuuttia elinaikaa. Mitä mä haluan tehdä ennen kuolemaa? Joo. No se on poikasi Pasi tässä, moi. Se oli minä, kuka laittoi niitä vieraiden naisten kuvia sinne isin lompakkoon. Hyvää äitienpäivää. Pasi, jäikö minun kantani tässä asiassa vielä jotenkin epäselväksi sinulle? Jäikö? No ei tietenkään jäänyt, mutta ehkäpä minun puoleni jäi hieman epäselväksi tässä asiassa vielä. Älä, kun... Kato, tässä tää sun firmas nyt sitten heiloo. Se on käsityötä. Joo, Jari, niin varma. Kato, blim blom, täältä lähtee paloja. Vähän otetaan lisää. Otatko yhden? Oi. No niin, herra toimitusjohtaja on hyvä. No niin, yes. Hei ja muuten, haista sinä pomo pitkä.
en ois kyllä ikinä uskonut, että onnistuu. Mulla on vaan 3 minuuttia elinaikaa. 3 minuuttia? Ja mä en ole ikinä saanut kokea naisen hellää kosketusta. Etkö koskaan? Nyt mennään meille. No mä itse Saman tien mennään. Siis mikä sen nimi oli? No Pasihan se. Ai Pasi! Siis mikä se 3 minuutin juttu oli? Maitopurkki kertoi mulle, että mulla on vaan 6 minuuttia elinaikaa. Hei! Ja mihin sä oot menossa mun siskon kanssa? Ja sun piti oottaa mua. No niin, mutta kun mä täällä sanoin, että se on 3 minuuttia elinaikaa ja se ei oo koskaan ollut naisen kanssa. Mä luulen, että se... Hei, wow! Hei, voin ottaa teet molemmatkin, ei se mitään. Hei, mitä te tekisitte, jos teillä olisi vaan minuutti elinaikaa jäljellä? Come on, jotain ideoita. No vaikka söis kilon banaaneja. Ei stu tasi omenapuu. Lisee, hei. Mä ainakin menisin puistoon ja viuhahtaisin oikein kunnolla. Hei, no niin. Kyllä, se on siinä. Yes! Thank you!